kiitän Dirisen museota, joka on järjestänyt tämän näyttelyn. Seison tässä yläkerrassa ja haluan kertoa vähän, mitä nämä merkitsee. Tässä seisoo Ikarus, joka on yksi näistä isosta pronssista, jotka hallitsevat täällä museon yläkerrassa. Ja Ikarus kertoo siitä, että ihmisen suhde koneeseen. Hän on hybridi. Hänen isänsä Daedalus manipuloi hänen geeneensä ja teki hänestä ensimmäisen lentävän ihmisen. Tämän idean sain, kun työskentelin Pisan yliopistossa Italiassa. Nimittäin sain käteeni julkaisun, jossa tutkija Barbara Clintock kertoi, että hän on onnistunut manipuloimaan kasvin geenejä ja tulevaisuudessa tulee olemaan mahdollista myös manipuloida ihmisen geenejä. Ja minä siirsin Ikarus miitin meidän aikaan. Monessa näissä pronsseissa kerron, miten ihminen suhtautuu koneeseen ja tämä hyvin syvä yhteiskehitys ihminen ja kone ja miten se jatkuu. Se alkoi 1500-luvulla mekaanisen kellon kanssa ja jatkuu yhä intensiivisemmin meidän ajassamme. Tämä on sokea juoksija. Ja tässä on myös tämä ihmisen ja koneen yhteistarina. Hän juoksee juoksumatolla, jossa juoksee tällainen infoteksti. Ja tämä kuvaa tätä suurta informaatiotulvaa, mikä jokainen meistä joutuu kohtaamaan. Ja hän juoksee epätoivoisesti eteenpäin sokeana, koska hän ei tiedä, onko tämä informaatiota tai disinformaatiota. Hän on avuton ja sokea. Ajattelija istuu tässä ja hän kertoo siitä, että lyhyesti autoni ei lähtenyt käyntiin kauppatorilla ja porukka nuoria punkkareita oli siinä vieressä ja mä pyysin heitä työntämään. Ja siinä sitten huomasin, kun ne sitten kokoontui, niin he puhuivat Wittgensteinista. Ja totesin, että ei pidä aliarvioida koskaan ihmisiä koskaan. Ja päätin tehdä sitten tämän veistoksen, että se muistuttaa meitä siitä. Tässä on antiikin kenttäuri, joka on siirretty meidän aikaan. Hänellä ei ole kasvanut yhteen hevosen kanssa, vaan moottoripyörällä.
tämä kertoo myös siitä teemasta, mitä mä käsittelen vähän monessa näissä prosesseissa, että ihminen suhde koneeseen, joka tavallaan kasvaa kasvamistaan. Ja siinä on pieni vaara, että me samaistumme koneisiin siinä määrin, että osa tätä inhimillisyyttä, mitä me edustamme, niin kärsii. Teoksen nimi on Stereofoninen uni, ja hän on täysin riippuvainen tällaista ohjelmoidusta mielihyvästä, joka tulee näihin kuulokkeisiin ja neuvojen kautta suoraan aivoihin. Hän elää täydellisessä onnen tilassa. Nämä akryyliveistokset syntyivät 1969-1973. Ja se oli aika, milloin kineettinen taide oli muodissa Euroopassa. Ja halusin tehdä kuitenkin jotain aivan muuta. Ja meditatiivista taidetta. Nämä veistokset ovat valettu Englannissa. Ja tein nämä hopeobjektit Suomessa ja matkustin Englantiin, missä nämä sitten valettiin. Tämä oli siinä vaiheessa kiinnostunut buddhismista ja eräs hyvä ystävä oli tämä Suomen buddhistiseuran puheenjohtaja ja ne keskustelut hänen kanssaan oli hyvin antoisia ja olin itse sitten mulla oli tilaisuus pitää luentoja Taimaassa suomalaisesta designista, niin sen yhteydessä oli mahdollista sitten myös tavata munkkeja ja keskustella heidän kanssaan. Ja nämä objektit on nimenomaan halusin tehdä niistä painottomia, että ne niin kuin leijailee tavallaan omassa avaruudessa. Ja näin tavallaan antaa sellaisen meditatiivisen ja rauhallisen säteen. Aloitin oikeastaan korvoilla, koska olen koulutettu alun perin kuultasepäksi, mutta korut rupesivat sitten kasvamaan. Mutta tehdessäni korumalleja niin pyrkimykseni oli se, että nostaa ne samalle tasolle kuin moderni kuonveistotaide. Ja näin
tällaisen uuden muotokielen ja käytin palvelutekniikkaa. Ja tämä sitten sai sellaisen tavallaan myötätuulen, koska 60-luvulla maailma oli auki uusille muodoille ja uusille muotokielille. Ja nämä sitten myytiin ympäri maailmaa ja olen hyvin kiitollinen siitä, että oli tällainen koru, joka tasoitti vähän tien kuvamiesjäljellä. Nämä lasiukot syntyivät Nuutajärvelle Siin-tuvulla ja Kaisa-tuvulla. Se oli lasimestari Jaakko Niemi, joka puhalsi. Tai oikeastaan nämä eivät ole puhallettu, vaan ihan muokattu märällä päivälehdellä. Ja tässä on muutama melko tuorea veistos. Se on tämä Stonehenge teema, joka olen tehnyt tässä muutama vuosi ja jatkan kenties vielä. Se on Kari Alakosken puhaltamia veistoksia ja ne on kyllä, mitä tulee lasipuhallusta, niin aivan optimaalisia ja niin raskaita, että ainoastaan hyvin riskipuhaltaja pystyy tällaisia tekemään. Ja tässä päättyy Ikaroksen tarina. Hän lentää. Ja aikaväli on tasan 20 vuotta. Tuo seisova Ikaros aloitin 79 ja tämä valmistui 99. Minulla oli Italiassa näyttely ja tämä se järjestettiin niin, että tämä lensi Piazzan yläpuolelle.